Nyt. Katsotte sitten. Näin. Nyt se on mulla. Tämä ja pitäisikö mun tää asu päällä? Sitten se pitäisi saada vielä hyvin kuvattua, niin mentäis kauppaan ja menisin ostaa jotain ES tai jotain, kun olisi tää koko päällä, kun mentäis kauppaan. Niin pitäisikö se jotenkin toteuttaa, missä lukee? Tossa se lukee. Breaking Bad. Menisin tää asu. Tähän asu vielä päähän ja tähän voisi vähän koristaa tätä asua vielä sillain. Tätä asua. Kato, kun tähän heittäis vielä, vaikka esimerkiksi tässä olisi nää lasit, tällaiset arskat, jos nääkin heittäis tähän vielä päälle. Näin. Olisiko tää nyt sitten aika rankka? Näin. Ei, mutta kun oikein hyvää lauantaita, niin tällaisella asulla pitäisikö mennä kauppaan? Menisinkö ostaa jotain, niin tulisiko sanomista, jos mä menisin tää asu tällaisena kauppaan, mutta pitäisi olla vaan joku kuvaaja. Mentäis ostaan energiaa tai muuta juttua.